makes it special? Well, let's hope primarily the food. Let's hope that they come back to the food. Yeah, and they are really ready that far. Avaa hana ja Stretch Goals auttaa kasvaa. Ja kasvaa, ja kasvaa. Jopa kolminkertaiseen mittaamiseen. Sulje hana ja letku tyhjätessä paine laskee ja Stretch Goals vetäytyy takaisin kelautuen itsestään ihan kuin takaisin kelaukseen. Stretch hose is the ultimate hose. It doesn't bind, it doesn't kink, it doesn't knot. It's amazing. Stretch hose is the only hose I need. Waterzooi nog nooit hebt gegeten, of dat het misschien niet zo appetijtelijk klinkt, hè? Zooi in water. Toch ga ik het je tegendeel bewijzen, want het is een Belgisch gerecht. Nou ben ik Belg, dus ik ga je er alles over laten zien. Voor dit gerecht heb je nodig aardappels, kipfilet, prei, winterwortels, bleekselderij, room en peterselie. Dat is wel een bouillonblokje in het water. Voor de aardappels. En die aardappels heb ik al in blokjes gesneden, want ik heb beloofd dat dit een snelle waterzooi zou worden. Die laat ik even koken. Dan heb ik kipfilet voor mijn waterzooi. Kijk, eigenlijk is waterzooi een typisch Belgisch gerecht van de Belgische kuststreek. Pannaanko euron nousulla? 3-2. 3-2 ensimmäinen, 3-4. 3-4 ensimmäinen kemppiä myydään. 3-6. 3-6 ensimmäinen. 3-8. 40. 40 toinen. 4-2. Ensimmäinen toinen ja kolmas kerta. Ja nyt 4-4. 4-4 ensimmäinen. 4-4 toinen. 4-6. Ensimmäinen toinen ja... Mutta logot oli kohdallaan. Kyllä, ja siis... Hassan Rouhani, he's been described... Nyt Flensburgin viimeinen ja ainoa rommikauppias on Martin Johansen. Rum ist ja immer noch so ein bisschen anrüchig. Es ist halt ein reines Seefahrergetränk. Rum. Die einzelnen Rumsorten können nach Kakao, Kaffee, auch schon mal nach Ananas schmecken. Valmis. Pidä kiirettä, niin minä pääsen sitten hautomapuuhiin. Se oli tässä vielä äsken. Jatta vain, Asawat! Asawat, kuin nyt täysillä tai et pysy Lenoran vauhdissa. Minkä minä? En huomaa mitään. Eivät, se on totta. Näillä mennään. Näillä mennään. Katkon jälkeen viikon ensimmäinen illallinen pääsee vauhtiin ja Mikki tutustuttaa vieraansa viininmaistelun joskus ihmeelliseenkin maailmaan. Ska Ludvig skämta med så allvarliga ting? Du ska väl ha det? En kopp, lille pojk. Usch. Nå, smaka först, lille pojk. Smaka. Va? Ser du det, Abraham lille? Ser du det? Till och med pessimisten lyser upp. Då har han fått smaka gevalliga hushållsblandning, ersättningskaffet för både pessimisten och optimisten. Tahrojen poistamisessa. Höyryllä siivoat myös auton, sekä sisältä että ulkoa. Arat kromiosatkin puhdistuvat hellävaraisesti ja tehokkaasti H2O Mop X5. Ikkunanpesu on tylsää puuhaa, mutta sekin sujuu kuin tanssi H2O Mop X5. Kiinnitä vain ikkunanpesin laitteeseen, niin saat hetkessä hohtavan
musta tullut sairaanhoitaja, mä olisin murhanut ihmisiä siinä vaan. Ja toinen vaarallinen ammatti oli se farmaseutti. The reason I've decided to reach out to Proactive is because... Gonna smash it. I'm looking forward to this meal. Step 1 is the pie base. A packet of biscuits is blended